Ja se aloitti sitten tuolla liikkeellä. Ärsyttävä. Se heitti tietysti heti tuolla saatanan. Ensin se kaiken maailman taikoo kaikkia ja sitten kun mä saan taiottua sen saatanan nimikin, niin sehän heittää sen saatanan tulipallolla, voi vittu. Ja siihen, please. Ei. Ei jumalauta. Hauskaa. Kumpikin heittää saatana tuolla saatanan kusipää liikkeellä. Vittu! Ei saatana olla tosis. Mä rupean vittu spämmimään heti. Mä yritän tehdä hyökkäyksen, niin ne rupeaa heti kumpi heittelemään tätä saatanan tulipalloa. Jumalattoman ärsyttävää.
liike tuu. Kaksi kertaa tappaa. Yes! Oh! Finally! Eli ne piti kumpikin tappaa kaksi kertaa. Voi vittu.